aamulla kun silmät auki saan. Unesta irti pääsen, rupeen facebookkaamaan. Samalla aamukahviin lorautan mä maitoa. Ihmettelen kuinka maito saadaan irti lehmästä. Se vaatii ammattitaitoa. Mä hitsaan korollaani pakoputkea. Ja tuunaan siihen bassopusteria. Kuinka sen teen? Se vaatii ammattitaitoa. Facebookista näen, toisilla on varaa tehdä ulkomaan matkoja. Matti työttömällä vain on kukkarossa. Mietin, voisinko myydä joskus ehkä reissuja. Tai olla jopa muille oppaana. Mutta mistä mä saisin ammattitaitoa? Perse irti penkistä, hyppä hevosen selkään. Mitään ei ritarit pelkää. Mä lähden ammattiin valmistavaan koulutukseen. En enää mieti itsekseen. Kerron netin ruudulla kaikille, mitä teen. Se kuulkaa vaatii ammattitaitoa. Lypsä hevosesta maitoa, jotta hitsari voi juoda aamukahvia rauhassa. Se vaatii hitsaustaitoa, ja sitä saa ammattiin valmistavasta koulusta. Ja täytyy vielä sanoa, ettei hevosia suotta hermostuteta. Vaaditaan hevoskuiskaajia, jotta hevonen ei kuvitele olevansa lehmää. Se vaatii ammattiin valmistavaa koulutusta, sillä hevosesta tulee kyllä päänsäätöisesti lannoitepitoista vettä. Se vaatii ammattiin valmistavaa koulutusta. Sillä hevosesta tulee kyllä pääsääntöisesti lannoitepitoista vettä. Kiitos. Te olette olleet paras yleisö tänä iltana.